Hyvää päivää, arvon katsojat. Minulla kävi pieni ongelma. Nimittäin minun ohin kokonaan tallentaa Minecraft-näyttöä. Eli minulla on tässä nyt kuvamateriaa, tai no pelkkää mustaa ruutua siitä, kun minä olen pelannut täällä. Se vähän kävi hassusti, mutta kiitos kaikille, jotka on ollut tässä videon kanssa jo tekemisissä minulla. Tuossa oli, mikä sen nimi oli? Yksi se Topsi. Yeah. Topsi on rakentanut erittäin hienon majaakan, minä en enää tiedä näkyykö se. Se saattaa, jos se näkyy ihan pikkasen vielä tuolla horisontissa, niin se on rakentanut sinne hienon majaakan, jota se ei ole suojannut, että ihmiset voi käyttää sitä. Ja siitä todella iso propsit Topsille, että se on lähtenyt tekemään tuollaista projektia. Velhon on suojannut Netherin, tai on tehnyt semmoisen Nether-alueen, joka on suojattu. Siitä Velhonille todella kova kiitos. Netherissä on nähtävästi myös PvP päällä. Siellä täytyy olla erittäin varovainen. Meillä on siis Netheristä myös tosi oudon XP-pallo, josta me sain paljon XP:tä kerralla. Ja kaikkien näiden juttujen lisäksi me ollaan tällä hetkellä matkaamassa paikkaan, jonne on vielä suht pitkä matka. Mun täytyy siis vielä tehdä crafting tablella vene. Ja me ollaan siis tällä hetkellä matkalla sinne paikkaan, ja miepä ilmoittelen teille sit tarkemmin, kun me päästään paikan päälle. Onko? Voi ei. Onko tää, mitä mie luulen tän olevan? Jos tää on se, mitä mie luulen tän olevan, niin hyvät... Onko kaikki hyvin täkärissä? Voi ei. Mutta ihmiset on jo päässyt näin pitkälle tällaisten asioiden kanssa. Vitsi, minä kerkeä pelata täällä tarpeeksi. Minä pitäisi viettää elämäni täällä. Mutta tää on just se täkäris, mikä minä luulin tän olevan. Mikä tää on? Minä veikkaan, että tää on Naksu. Naksu, mahtavaa työtä. Naksu, minulla on kysymys. Voidaanko muuttaa tästä XP-farmi jossakin vaiheessa? Tää on aivan järkyttävän kätevä XP-farmiksi. Suosittelen ihan oikeasti, että muutetaan XP-farmiksi. Tää on aivan käsittämättömän hyvä paikka, Naksu. Sä oot tehnyt todella hyvää työtä tämän kanssa. Minunkin pitäisi tehdä tällaisia tämän kanssa asioita. Ja todella kovat propsit siitä, että sä oot oikeasti jaksanut tehdä tuolla sen. Tässä on siis Guardian Farmi, ja minä todellakin tarvitsin tätä pahasti. Minun pitää ostaa Naksulta joku käyttöoikeus tähän paikkaan. Tuo on oikeasti todella mahtava paikka. Onnittelut siitä, Naksu. Ja ottakaa hetki katsojat, mie jatkan matkaa ja juttelin täkerikselle jostakin. Okei, sanokaa mitä sanotte, mutta tuo on aika varmasti pelaajan tekemä merkki. Sen lisäksi minä näin hylyn täällä veden pohjassa. Onko kaikki hyvin, täkeris? Ei oo, äläkään. Täällä veden pohjassa oli ainakin jotain. Jos me sit ihan vain on harhainen ole, mutta me veikkaan, että täällä on niin paljon veneitä ympärillä. Että jos täällä niin kuin pohjassa oli vene tai jotain muuta, niin se on jo sitten tutkittu, ikävä kyllä. Mutta joo, matka jatkuu. Aha, no nyt sitten löytyy jotain hieman lupaavampaa, nimittäin veneen hylky. Mä teen itse asiassa kylttejä, että mä sit pysyn hengissä täällä veden alla. Koska muistaakseni näillä kylteillä pystyy kumminkin jotenkuten suojaamaan tätä omaa hengitystä. Täytyy vaan varmistaa se tässä. Ei toimi. Tietenkään toimi niin kuin minä haluan. Ja nyt minun pitää päästä äkkiä pinnalle ennen kuin minä kuolen. Outs. Mut joo. Minun täytyy nyt tutkia sitten tämä laiva perin pohjaisesti. Kaikki hyvin, Takaris? Oi ei, Tagariksella on ongelmia jonkinnäköisen liimaamisen kanssa. Jos mä saisin tän rikki. Okei, mulla ei riitä happi tähänkään. Ehkä mun pitäisi vaan murtautua katosta tänne paikkaan. Mut joo, katsojat, palataan asiaan sit siinä vaiheessa, kun Tupu älyää, että miten ihmeessä mun pitää hoitaa tää homma. Nähtävästi olen saapunut täysin oikeaan paikkaan. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Omegan päämajaan.
Olemme saapuneet siis FTV-craftiin ja no, FTV-craftissa ollaan oltu jo siis koko tämä aika, mutta me ollaan nyt saavuttu siis viralliseen Omegan päämajaan. Päämajaan, joka on siis suoraan jääbiomin vieressä, joka on täydellistä. Meillä on jääbiomia silmän kantamattomiin ja voi pojat, meillä on töitä. Voi pojat, meillä on töitä tässä paikassa. Tämä on käsittääkseni Admin Climbissa. Ja meillä tulee olemaan todella paljon töitä, kun me ruvetaan kasaa tätäkin paikkaa kuntoon. Todella paljon töitä, koska me ei saatu grieffereiden takia tehtyä. Grieffereiden takia ei saatu tätä paikkaa kunnolla kuntoon. Tuossa on Rupertin patsas 2, tuolla on kissamaa, tuossa on jonkun tekemä satamatorni. Ei ole satamatorni, ja vankila. Ja vankila, anteeksi korjaan. Ja sen lisäksi täällä jossain... Mode! Jos sinä teet näitä asioita, sinä voisit sentään antaa minulle oikeudet toimia siellä! No, joka tapauksessa me nyt ollaan täällä muurien sisäpuolella ja minä vähän näyttelen teille itse asiassa paikkoja. Tähän on tulossa karttahuone. Kuten huomaatte, tämä maapallo on vähän liian... Tuolla on pinkkipala. Siellä on pinkkipala, sitä ei pidä kyseenalaista. Tähän on tulossa siis kartta maailmasta, ja sitten tässä on jostakin syystä vähän huonon näköinen karttapallo. Kattoa pitää nostaa, se pitää ottaa huomioon. Me ei voida nostaa kattoa, koska me pitää nostaa sitä kaikkea muutenkin, ja se on todella monimutkaista. Tässä on keskushalli, josta pääsee sitten eri alueisiin. Täällä on eriväriset lattiat kaikkialla. Täältä pääsee... Joo, tässä on meille kävi pieniä grieffer-ongelmia, niin meillä on tämän kanssa pahoja ongelmia. Pahoja ongelmia, ja herran jestas, meillä tulee olemaan työmaa korjata kaikki nämä. Tällä hetkellä meidän voisi rakentaa tänne. Eli joo, me jäädään odottaa sitä, että mode joskus muistaa antaa meille käyttöoikeudet tähän paikkaan. Itkeen. Me tiedän, mitä tälle Suomitalolle on käynyt. Täällä on meidän Nether-portta. No, Nether-portaali on siirretty tuohon. Tätä randomin karkkipakuun. Eli joo, tosiaan täällä on tapahtunut paljon tietyä vahinkoja. Täältä on vaihdettu Nether-portaalin sijainti muualle. Tässä on myös meidän jättisulattamo vieressä. Tuolla on jostakin syystä minun päitä kaikkialla. Ne pitää poistaa. Niitä ei kuulunut tehdä sinne. Anteeksi. Anna minun sano minulle, että joku on räjäyttänyt koneiston. Koneisto on täysin murskana. Joo. Tämä on vähän niin kuin raunio tällä hetkellä. Meillä tulee olemaan tosi kiva, kun me yritetään korjata tätä. Me veikkaan, että maanalaiset osat on vielä pahemmassa kunnossa. Metroaseman laajennus. Joo. Nämä alueet on kyllä aika boks. Jop, kaikki alueet on täältä suhteellisen boks. Näille ei sitten oikeastaan mahda mitään. Täältä alas mentäessä, tässä kuuluu olla alue. Tästä on grieffattu mobispafneri. Me siis löydettiin mobispafneri ja nähtävästi joku on grieffannut sen. Asialle ei mahdeta mitään. Joo. Ja sitten tässä tulee olemaan meidän pieni kauppatila, koska tuohon tulee yhteinen XP-farmi. Täällä on meidän systeemit, jotka menee siis varastotiloihin. Meillä tulee olemaan täällä siis isot roskikset. Meillä oli tässä kivi- ja puuvarastot, mutta sattuneesta syystä, että tämä olisi kaikille reilumpaa, niin ne on viety pois. Täällä oli myös käsittääkseni jotakin varastosysteemejä. Nämä alueet pitää sitten saada kondikseen. Korjattua. Niin, eli kondikseen. Outo sana. Joo. Täällä oli jokaiselle henkilölle oma pieni varastotila. Asunto. Asunto ja varastotila. Jokainen sai semmoisen tosi pienen, ja sitten tässä on kasinobaari, eli tänne pystyy tulemaan pelaamaan jonkinnäköisiä uhkapelejä, niin sanotusti. Ja joo. Tälle tämä paikka tällä hetkellä tämä paikka näyttää tälle. Täällä on vielä paljon korjattavaa. Tässä on viimeinen kukkaila ota. Totta kai se on viety. Tässä oli meidän ampumarata. Nalve 1, Aleksi Allan. Ja sitten tässä on ampumarata 0, 1, 2, 3, 4,
50 pistettä. Meillä on varmaan, mihin tuolla 50 pisteellä tarkoitetaan tuossa. Se on varmaan vitsi 6, 7, 15 plus 6. Me tiedät, pitääkö se on vitsi, koska meillä oli alun perin vain 15. Joo. Tässä on jonkinnäköisiä mustia läikkiä lattiassa. Tässä, tämä näyttää, että kuinka monta metriä sitä blokkia on saanut heitettä. No, kuinka kauas sitä on saatu ammuttua. Ja sitten tässä on meidän traun, mikä tämä on? Mahdollista. Ei, tämä käristys. Eli siis tosiaan tässä on meidän pieni harjoituskurssi parkouraamiseen. Tämä ei ole mikään vanha. Ja tämä ei ole mikään kauhean hieno parkour. Omikan kylpylää. Nehdy raikas. Pukuhuoneen naiset, mutta sinne meillä voi mennä pukuhuoneen miehet. Nämä on tukossa. Meillä pystyy liikkua täällä eteenpäin. Avaimet, varasto. Tämä on greffaamisen jäljiltä. Joo, nämä kaikki on vähän greffaamisen jäljiltä. Tämä koko paikka on periaatteessa tuhoutunut. Täällä alhaalla vielä on kai jotain. Valmis huoneet. Ja täällä on lisää. Ei. Varasto. Mites just... Aivan! Tässä loppuu klaimattu alue. Me ollaan niin alhaalla maassa, että nämä klaimit ei enää toimi täällä. Wow. Putsauskoppi vain tägelle ja tupulle. Putsauskoppi. Ei. Se hetkellä, ei sun lukuhäiriössä. Luin, että putsauskoppi, mutta joo. Tosiaan, meillä on täällä vähän paikat rempallaan. On. Meidän täytyy korjata todella paljon asioita, kun me saadaan asiat sitten paremmin kuntoon. Ja meidän ottaa modelta permejä tämän alueen kunnostamiseen. Mutta tämä on siis tosiaan yksityinen saari, joka on tehty suoraan... Mitä? Käyn vielä ulkona katselemassa, mutta on tehty suoraan Omegan tarpeita varten. Ja tässä on koordinaatit. Tänne saa ilmestyä paikalle. Te ette välttämättä pääse rakentaa tänne, mutta täällä jossakin tulee olemaan sitten parhaan mukaan näitä alueita ympärillä. Mutta semmoinen varoituksen sana, että tämä metrorakennus, mikä tässä on, tästä on räjähtänyt myös vankila. Täkäristä itkettää. Mutta tosiaan, tästä tulee menemään suora valtatie Spafnille. Ja jos jotain on siinä tiellä, me tullaan toki kiertää se, mutta jos te tahallanne rupeatte kasaa siihen tavaraan, niin me jyrätään siitä teidän rakennuksien läpi. Eli kannattaa olla varovainen sen suhteen, mitä te teette. Eli siihen tulee siis Omegan jäätävän iso jäätie. Ja sitten siinä voi vaan mennä veneillä silleen, että wii. Ja täällä on nähtävästi eläimet päässyt valloilleen. Täällä on myös vähän kaikki riksraks box tällä hetkellä. Tässä on meidän, kanajuttu. Me en tiedä, mitä tuolle kanajutulle on käynyt. Tähän on tarkoitus tulla... Jokaisen näistä oli tarkoitus tulla lammas. Kaikki lampaat on kuollut Grieffin takia. Vähän harmillista. Tai sitten tuo susi on syönyt ne kaikki lampaat. Totta kai. Käsittääkseni täällä sisällä on sitten tonneittain kanoja. No ei täällä välttämättä tonneittain ole. Me veikkaan, että joku on mennyt massamurhaan niitäkin. Joten meillä on pieniä ongelmia. Lisää kanoja. Tässä oli meidän possutilat. Täällä on kaksi possua. Niistä on hyvä kolme possua. Niistä on hyvä lähteä kehittää tätä paikkaa pidemmälle. Mutta tosiaan tällainen on Omegan tukikohta. Tuolla ylhäällä ei ole kauheasti mitään muuta. Tästä on tuhottu farmit. En ole varma, että onko joku päästänyt meidän eläimet valloilleen vai miksi ne kaikki on täällä. Mutta nähtävästi ne kaikki on täällä. Pikku söpis annettu nimeksi. Rikohan semmonen. Mutta joo, tuohon on tulossa myös jostakin syystä minun patsas. Me en ole varma, että onko se välttämättä niin tarpeellinen. Sä sanoit, että sä haluut sen siihen, niin joo, mutta joo, mutta me en ole varma, että tarviiko sitä ihan oikeasti rakentaa siihen. Et sä kunnioita mun työtä, hä? Kunnioitan täkäris, mutta kun se vaikuttaa sitten vähän, en tiedä. Jotkut ei välttämättä kato sitä hyvällä. Halusit sen. Ja sitten tässä on meidän... tässä on meidän nähtävästi joku on ruvennut tekemään jonkinnäköistä varastoa, eikö siis museota.
Sitten tähän on tulossa tori. Joku on tehnyt tähän suihkulähteen, vaikka tämän piti olla siis kuoppa, jonne potkastaan pelaajat, jotka potkitaan Omegasta. Tässä on käsittääkseni jonkinnäköinen pankkisysteemi tulossa. Mutta joo, Omegan tukikohta näyttää tällä hetkellä tälle. Asetukset, videoasetukset, pilvet pois. Ja tähän kuulus tulla siis iso lippu. Omegan lippu. Joo. Au! Terveydeksi sieltä. Jaha. Mut joo, tässä on myös meidän veneparkki, johon ei nähtävästi me pystyn koskemaan tähän. Wow. Mut joo, tosiaan täällä on meidän veneparkki, josta me pääsen nytten liikkeelle ja me voidaan tutkia näitä alueita sitten hieman tarkemmin myöhemmin. On kyllä tätä. Voi ei. Mutta joo. Minä autan Täkeristä hieman tuon kielen kanssa ja sitten katsotaan, mitä me on loppujakso tehdään. Me ollaan päästy siis kotia tällä hetkellä. Rau ja klubba. Eli joo, täällä on tosiaan... Termesin toi ihme kartanosysteemi. Termesin kartanosysteemi, joka on vielä pahasti kesken. Zombi. Joo, ja täällä on kissamaa. Minä en ole varma, mitä kaikkea kissamaasta löytyy, mutta tämäkin on vähän raunioilla kaikesta sodasta, joka täällä oli norjalaisten häkkereiden takia. Täällä oli muuten meleen ilmalaiva, mutta vähän se hävisi. Se poltettiin käsittääkseni. Oikeasti? Joo, ne poltti sen maan tasalle. Mutta joo, me ei jää nyt ottaa sitä, että me saan tänne käyttöoikeudet ja sen jälkeen me katsotaan, mitä me tehdään. Kova työ meni hukkaan, tuntuu pahalle. Torni on tuo, se näyttää jollekin vitsi lasten lelulle, jollekin kaukoputkelle tai helistimelle, en tiedä, suolapurkille ehkä jopa. Mutta joo, tänne saa tulla kyllä pelaajat sitten ihan itsekin katsomaan, että mistä on kyse. Me lähden nyt vaaralliselle seikkailulle Netheriin hakemaan kvartsia. Nähdään ihan pikaisesti, kunhan minä nyt saan itselleni jostakin tavaraa. Joten nähdään kohta. Koko Netherin paras omenakauppa ei ole Scam Mode. Mode. Voi sinua. Mut joo, tältä nähtävästi pääsee myös jostakin päin Omegaan. Joku onnekas yksilö on muuten joskus ollut todella lähellä Omegan basea, mutta katsotaas minne tää johtaa. Wop. Me päädytään luolaan, eli ei kenenkään beissiin. Ja mennään sitten takaisin Netheriin. Katsotaan, minne tämä vie meidät nyt. Se vie meidät ainakin samaan paikkaan, eli siitä ei ole mitään huolta. Joo. Mä nyt jatkan täällä pyörimistä ja katson, jos mie löytäisin jotain. Toisaalta mä voisin tappaa zombi Bigmaneja. Okei, Ylelle nähtävästi tuli odottamattomia ongelmia tämän palvelimensa kanssa, joten me veikkaan, että meidän seikkailu loppuu sittenkin tältä päivältä tähän. Mutta tällä kertaa myös saatiin tehtyä jotain todella tärkeää, eli päästiin takaisin päästiin eka kertaa teidän kanssa Omegan tukikohtaan kunnolla. Työ nyt osaatte sinne ainakin itse, ja katsotaan sitten ensi videossa, mitä me päästään tekemään sen koko paikan kanssa. Ja toivotaan, että palvelin saadaan piakoin pystyyn. Nähdään ensi videossa. Näkemiin.